Täällä ollaan herkku- ja notkuvien pöydän äärellä. Kerrotko, kuka olet ja missä ollaan? Mä olen siis Takkisen Katja ja me ollaan Gastropubstonesissa tässä Helsingin keskustassa Keskuskadulla. Ja paikkahan on niin kuin liikeideltään sellainen, että beer and burgers. Että kova painotus kotimaisiin pienpanimo-oluisiin ja hyvään, hyvälaatuiseen burgeriin. 7 vuodessa on ehtinyt paljon tapahtua, jos puhutaan suomalaisesta olutkulttuurista, ja te tällaisena olutravintolana olette varmaan päässyt todistamaan sitä muutosta ja keskustelua, mitä on oluen ympärillä käyty. Miten gastropubin pyörittäminen on muuttunut 7 vuodessa Helsingin ytimessä? Kovasti on muuttunut ja varsinkin niin oikeastaan tämä olutmaailma ehkä siinä mielessä, että mäkin olen tässä nyt ollut sen 2 vuotta, niin jo siinä aikana on muuttunut hirveästi niin genre. Et nythän ollaan viimeiset 2 vuotta menty todella tiukasti niin kuin oikeastaan tällaiseen kotimaisuuteen tai myöskin oluissa. Eli mehän ollaan nyt meidän valikoima rakennettu tänä päivänä silleen, että meillä suurin osa hanaoluista on kotimaisia pienpanimotuotteita. Kilpailu on kovaa gastropubimaailmassa, että nykyään kun olutravintoloita perustetaan, niin lähestulkoon kaikkialle myöskin tuodaan se ruoka mukaan jossain niin kuin ominaisuudessa. Elikkä kyllä suomalaiset on ruvennut myöskin niin kuin ruokaa nauttimaan sen oluen kerran, että ei pelkästään olutta. Mun käsityksen mukaan teillä on hyvä hedelmällinen yhteistyö Nokian Panimon kanssa olutpuolella. Mitä se merkitsee teille tämmöisenä olutravintolana, että teillä on luotettavat kumppanit panimopuolella? Siis sehän merkitsee ihan todella paljon. Ja Nokian Panimo on alusta lähtien ollut niin kuin tämän Gastropubstonesin kanssa niin kuin yhteistyössä. Ja sieltä tulee niin sanottu meidän peruslaagerimme esimerkiksi Nokialta, että Nokian Panimon kanssa ollaan tehty hyvää ja hedelmällistä yhteistyötä, että he ovat meille esimerkiksi tehneet omia oluita meidän kampanjoihin. Meillä on tällainen 2 kuukauden välein vaihtuva kampanjan burgeri, ja siihen sitten aina koitetaan sovittaa joku olut sille burgerille sitten. Sitten mietittiin sitä, että voisikohan asiakkaat olla jotenkin mukana tässä prosessissa. Ja siinä, että me rekrytoitiin niin kuin somen kautta asiakkaita mukaan tähän, valittiin sellainen 10 asiakasta tähän työryhmäämme mukaan. Ja sitten me järjestettiin heiltä tällainen workshoppi, missä ihan oikeasti ideoitiin siitä, maistatettiin kyseessä olevan kampanjan burgeri heillä ja maistatettiin erityyppisiä oluita. Ja sitten asiakkaat saa itse lähteä ideoimaan, että minkä tyyppinen on ollut ja mitä ominaisuuksia sille haluttaisiin. Mukana tietenkin oli Nokian Panimo tässä, että Nokialla käytiin ollut panemassa ja siellä oli panimomestari Riitta Sulkama aika isossa roolissa tietenkin sitten ohjaamassa vähän asiakkaita, että mitä voidaan tehdä ja mitä ei voida tehdä. Sitten loppujen lopuksi ollut käytiin panemassa sitten Nokian Panimolla asiakkaiden kanssa ja lanseerattiin meillä tässä syyskuun puolessa välissä suurin piirtein. On myöskin niin Hokkelannolla ollut vahvasti tällainen asiakkaiden osallistaminen niin kuin viime vuosina niin kuin mukana. Koetaan osallistua asiakasta, niin kuin, päästä mukaan tähän tekemiseen.